Hyvää keskipäivää, arvoisat katselijat ja kuuntelijat. On toinen pääsiäispäivä. Uutisia seuraavasti. Yhdysvaltojen laivaston perään on lähettäneet omat aluksensa Kiina ja Venäjä. Ja tunnelma Korean niemimaalla kiristyy. Sitten tuolla Ruotsissa on sattunut sellainen merkillinen räjähdys järven jäällä, josta on lentänyt jäänpalasia puolen kilometrin päähän, joka on rikkonut ikkunia. Poliisi on pidättänyt 2 miestä, joita epäillään tuhotyöstä. Ja siellä sitten paljon nyt on muuta olekaan tapahtunut, mutta sää jatkuu edelleen viileänä. Mennään tuonne vappuviikolla asti, ehkä toukokuun 7. päivään asti, jolloin tapahtuu käänne ilmeisesti vähän parempaan suuntaan. Sää on noin yli 5 astetta kylmempää kuin normaalisti tähän aikaan vuodesta. Hyvää päivän jatkoa.